Mä rakennan hirveästi sillä yksinäni. Et olen yksi, että mä viihdyn itseni kanssa. Mä tykkään suunnitella siis samalla asioita ja pohtia aina, että mitä, millä mä rakentaisin minkäkin kohdan, minkä näköisen mä tekisin siitä. Ja se on semmoinen yksi mun suuri intohimoni. Tää tila oli 2,5 vuotta sitten, kun ensimmäisen kerran tuli, niin aika semmoinen surullisen näköinen, että täällä oli puolet ikkunasta oli rikki, linnut lenteli sisälle, täällä oli kymmenkunta linnunpesää sisällä. Tämä oli niin semmoinen hoitamattomassa tilassa ollut viimeiset 20 vuotta vähintään. Ja tämä keittiösaareke on tehty näistä väliseinien purkutiilistä, mitä löytyi noista seinistä, noita tiiliä, ja mitä otettiin kaikki ehjät tiilet, saatiin, mitä saatiin, otettiin talteen tietenkin. Ja tähän on ulkopäin suojeltu tämä talo. Semmoiset suojelumääräykset tulossa, että saatiin rakentaa niistä peltikatto purkaa ja rakentaa tuohon talon piha tuonne autot vajan katolle. Eli siinä on 134 terassi tulossa ja 54 siihen tulee tuommoinen lasihuone. Siellä on takka myös sit vähän niin kuin fiiliksen ja lämmölähteenä. Aikoinaan säiliöautot huollettu, eli säiliöautot on ollut silloin huomattavasti pienempiä. Yritetty pitää tämmöisen hyvin samankaltaisen, millainen tämä olisi voinut alun perin ollakin. Halutaan tämmöistä kestävää ajattelua edelleenkin, että joka asiassa, että tämä kumminkin kestää vuosikymmeniä täällä maaliin. Se tarvitsee aina väliä päälle tai vahaa, mitä halukin laittaa, mutta se ennen kaikkea tuommoista ajatonta kestävää materiaalia.